Jee! Et oikeesti kävele niin, voi vittu mikä palli. Ei ota! Vittu! Se sai se hiljuus sillä pakissa kohdalla. Minkä vittu? Mr. Krabs. I'm Mr. Krabs. Tulee Smegma. Ai mitä vittu? Smegma pizza. Smegma pizza. Oi oi oi! Vastustaja penkillä. Mä oon jumissa! Jep. Mä menen sisään. Rapped. Mutta ei se mitään, mä vaihdoin Dota-pelaaja. Mistäkö mä purstaa? Mikä tää on? Tänne mä otan autosta. Pystyn näköjään. Se ois meillä ulta myös itses, niin sä hiilaisit. Vittu mikä mies. Tänään tulee. Meikä tulee kans. Mä otan se. Mitä? Tässä oli Jeesus varmaan se. Ei epätty. Oho. Et lyhtynyt hommi. Kyllä paha. Oi, harmittaa. Ei mitenkään tukkina. No et sä tänne flätää. Tää on vittu on täällä Se tapaa. vetää joku penta. Ei vedä! Arvaappa kuka. Arvaa kuka. Ammattilainen asialla. No Joo. niin. Bam. Poliitikali okei. Okei. Ante, pitäisikö mun herätä pikkuhiljaa? Halo? Hei, se on dotti. Se lasketaan dotiksi tai MF-multi, että et herää siihen. Oi vittu, eikä mä, noniin. Vittu. Oks? Auhu. Et kaikki oo kuolleina täällä. Okei. Ei ollut. Sä tulee Viimein lai. tulee joku sakobongi, ei mitään toi. Oh. Tervetuloa. Ja sit kaikki muu on semmoista soossia. Jep. Ei nyt tiedä, että mä oon täällä. Ja mikä kikkelee kaikki. Ja mä tuun takaisin. Timu tulee takaisin. Ei mä ole öyrejä. Oi vittu. Oi. Mulla on vähän action menossa siellä. Oh, I'm dead. Tää on aika. Okei. Entä... Pepen. Kuka siellä on? Siellä on nuokas. Lähetään. Jaa. Yksi jäi. Kävi hakes. Tuplavesi ihan liian aikaisen. Niin sitä meneekin. Ja mä vaan palaan tänne.
Tohon suuntaan. Hei, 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 hei! Hei, hei! Kuole nyt siihen. Yes. Hyvä. Maala taas Ei se tuu. Vittu ilmasta. Varmaan huomatatte siitä. No se taas ihan jumala. Kas. On nyt syönyt. Ai ai. Ai ai. Makkarasoppas. Ai ai. Ai ai. Niit moilla. Ei tullut tuplaa. Ai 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 ai. Vielä pihisenä. Ei jatkuu. Ei jatkuu. Syylä. Perseen syylä. Se ei tiedä minne mennä. Sillä tuli kyllä oikosulku. Jaka. On. Siellähän siika. No niin, ja sieltä tuli setti. Ei saatana. Ei, kun mä siis tuo ihan hirveetä yrittää syöttää settiä, kun se aina painaa tuplavea just sillä sekunnilla. Yeah. You better believe it, son. Mitä?! Dassasit siihen se ultin tielle. Ja on täällä. No voi. Mitä? Vettoa. Penta! Ei! Vittu, tää oli Perkele. kyllä niin likainen penta kuin vaan vittu voi olla. Tää oli Mitä niin siellä tapahtuu? Ei. 5. mies. Viides mies on hakemassa pizzaa automaatti. Mä tulin ihan just kotiin. Aha. No niin. Se on outo. Täällä ollaan töissä. Vittu, meillä on sillan rakennustyöt menossa ja siellä ollaan vaan menossa. Moro! En. Täälläkin Tuku tuli yksi automaatti. Se on mukava bileistä oikein. No jep! What the fuck? Oila! Tää on kyllä niinku nyt Mitä jo naurettu. tapahtuu? Odottakaa. Se mä alas. Vittu, tää on joku käpy! Tule! Mikä vitun käpy täällä on? Tulta jo. Nyt mä suutun. Bomba! Nyt ollaan kyllä jyntässä miehet ja pojat. Pikkus pom. Vittu, mä haluun sinne myös. Mitä? Pelottele niitä! Hyvin pelolta. Näytä niin moilla. No niin, Ei. Ane. Nice. Mitä teki Ahri sillä aikaa? Painaa. Pelottele sitä. Nice. Ja sit tuplave. Oh. Oh no! Oi Setti, pelasit itseäsi. Oi vittu. Oho! Vittu mitä? Holy. Äijää lukee niitä kun avoita kirjaa. No. No. Mennä. Anna. MF! Get that motherfucker! Vittu. Ai, kun harmittaa. Ai, kun harmittaa. Ai vittu kun harmittaa.
Kuka suomalainen mies tosissaan menee painamaan? No. Michael Jackson. Suomalainen. Ei kun minä. Michael Jackson. Mikä se tymmökä? Mitä on? Tulee Michael Jacksonista kuulu perkele. Mitä muuta? Ei mulla oo mana enää! Ei! Oi! Oi oi! Ronaldo! Ei se tulee muuten. Huhuhu! Vittu mä väistelen näitä hullusti. Siihen meni. Auttakaa! Montako kertaa pitää ampua sitä? Se oli... Sekko tuli takas. Se voittaa tän nyt. Jaa! Ei! Mailanen! Give me your balls. Eikö siis... Mitä vittua täällä on näitä? Kasvit isope! Kun tietää, että sä oot siellä. Ne taitaa tietää. Mulla on 5 kauti. Ei vielä! Tän mä tiedän, ehkä tää kehittyy tää tilanne. No kylläpäs mua vittu kehitetään täällä. Moilasta kehitetään. Miten sä vittu saat vieläkin mun saatana huukin tosta kaikkien meidän vittu välistä vittu? Emme saada sitä kiinni. Saatteko te varpii tonne Ei vaikka rakennukseen? saatais, niin Voi olla, että Morte on siellä. Mä saan. Matkalla midi. Matkalla midi. Hyvä flashi. Ei vittu, mikä tää on? Ei, toi on todellista. Ei tullut. Okei. Okei. No niin, Astrakaan. Atakan. Melkein. Se on joku nimi. Monella lapsella on rakkaita nimiä. No, Ja sinne sillä meni. loppuu nyt. Mitä äkkiä Caitlyn tulee... Oh, hei. Vittu, mä en saa tota tapettua, kun se on niin paljon armoria. Tai niinku silleen, että mä niinku ne normin... Oi saatana! Mitä vittua? Näetkö? Joo, kun se vittu, ihan kuin joku vittu saatana puuvilla plantaasi omistaja. Vähän mielen pelit. Aha! Unpredictable! Mistä se laitettiin? Oispa mullakin. Mulla ei oo pois. Defaulttina. Mutta sitten se rullaa jotenkin. Mulla ei oo okeita tää lakkaa. Semmonen okay high mind. Nyt on valittu. Mulla ei oo sit ultia tähän hommaan. Oi miten hienosti näitkö? Mitä kikkeliä? Tupa tänne. Ootko nähnyt ennen noin hyvää juttua? Ootko nähnyt? Äyräiset lähti kyllä matkoille. Ei taas! Ei taas! Ei! Olet höpsömies! Ai! Minä en ikinä.
Mitä sä oot pelaamassa? Sä et pelaa Lolia. Tuo peli, niin tuota mä saatoin pelatakin. Mä ajattelin, että puhuttiin Lolista. Mä ajattelin, ei vitussa. Ei se on näiden postinjakajien peli toi Loli vaan. Niin tää on tää postimiesten peli. Tää on niinku se työttömien peli, tämmönen pikselipimeässä mönkäri. Postijakaja enää. Mitä helvettiä, mikä sitten on? Okei. Näköjään. Well, I didn't lie. Miksi mä Lips, tää turtti? lips don't lie. Lips don't lie. Bro. Se on tässä alhaalla. Mä kuulisin tässä alhaalla jossain. Missä on? Toni on sit Mä olin sun takana säijä. Mä olin koko ajan sun takana. Raku mukissa. No niin, me jää yksin. One day I will move. I have a dream with the... Noin se yksi kilpä sano. Niin sanoo. Puhuu saatana CC-määrästä Amerikassa. Hei, se on se Ragasi ja se viime Viime pelin pelaaja. pelin Monke. Monke into Fatman. Speedrun. Siinä on Evolve. Se on evoluutiokaari. What the fuck? What the fuck? What the hell? Näet sä tän? No näen. Hands off mission! Xante! Mä näin. Voisin laittaa klipille, mutta en laita. Syke kikkeli. What? Mitä? What? Mistä toi tuli? Voi pillureikä oikeesti. Minua ei kiinnosta pillureikä. Noniin, se oli suora. Menikin saa. Oho! Töitä. Oi vitsi. 3 aivan loistavaa lainausta putkea. No niin, mä oon nähnyt sen keitti. Nyt mä menen. No! Vittu! Mä sain kuin dotti! Haista vittu. Anna mä mene! Anna mä mene! Nyt sä pääsit. Fuck. Älä joo sitä! Tänne näin! Hell yeah, brother! Voi vittu, sekö olisi muolainen iskointa sitten tavernaa. Mitä vitussa sä tahois minua hengissä? Ottakas taas Ei, se ei osunut. osunut. Damn son. Jotain. Se ei osunut. Se ei muuten osunut siihen. Se ei osunut. Mä oon puolikas level. Kyllä minä tiedän, kun minä ammusun aina, että sen pitäis osua siihen. Mä oon tiikeri. Vanha kunnon League of Legends professional gamer. Vielä yksi! No niin, sinne meni. Mitä pillua, no niin. Miten kaikki jossain täällä? Mitä pillu? Täältä voi olla hupsu äijä. Backlineissa. Nyt löytyy vaan. Oja. Eikö Justice Spot, mitä vittu? Ai mäkin on valmiina, mutta tää saa sut vielä. Niin sä oot jo valmis, mutta mun pitää vähän matka mua vähän. Se on se, oota meillä on vielä kestä.
Jäädä tänne puskaan. Laita semmosen full Iskellään HP minia, niin melusti, niin noniin. Ne on paistin Mä saatan lasta. kyllä raivolla mä tähän vielä. Onko se moila? Mitä vittu toinen? Se haluu sua. Näköjään. Ei tiedä, mä laitan lisää näitä tähän maahan. Ja seuraava. Ja seuraava. On sun Ja muutama seuraava. noita. Mikä vittu toi Bordio? Tää on kunnon deep pockets, fuck you. Ei. Mitä se pardi pelastaa? Mailas. Sairasta. No meni just. Rich, miljonääri! Siinä kyllä kynnetään. Ampus Tappakaa se, 1v3. Ei. Vittu Eminem pelkää tätä miestä. Voi vei. Ei sille. Miksi et sä damage? Ole! Miksi et sä tee damage? Mitä vittua? Mitä sä teet? Mitä helvettiä? Sulla on noin iso korkkipää tuolla. Mitä vittua? No, tuo oli säälittävää. Olikin aika surullisen näköistä. Mitä sä teet? Vittu et ole nyt makkakolosta. Kiva luonne sillä on. Hei, mä voisin tehdä pelauksen. Never mind. Nää. Otetaan se sitten peli. Hulvaton kokemus koko perheelle. Tulkaa kaikki katsomaan, kuinka monessa eri asennossa isä voi ottaa munaa perseeseen. Vittu, että pääsin tuolta ohi. Ja ohi taas. Oot se kyllä voi olla yks liukas luikko. Ja... Ja tänne. Oi. Oi! Big fuck. Mä haluan Eureka vai Jeveles Gauntlet? Mä haluan kyllä Eureka. Onko sillä sellaisia ajoissa vittu? Vittu, On. kill me at once. Mä menen tähän fucking Eurekaan nyt. You should Pakko. kill me now! Mä Moilanen niin tarvii kuninkaan. ton hasten tohon ultiin. Tuo Moilasen ilmaus vielä tommonen kun on fine proper English. Kill me at once! Ottaako ne vittu jätän? Ihan Vittu paskat mitä se läskejä. No älkää viittikö. Mä oon tänne. Vittu, että ollaan muuten jumis. Mä oon muuten... Mitä? Se vaan ajoi sua ohi! What? Talvimäppi. Hetkinen. No niin, mä muistan, mä näin jonkun lyhyen videon siitä, mutta vittu kattokaa pojat, mitä mieltä olette tästä mun buildista? Mikä vittu? Siis meillä on Morde. top stressi. Ville. Ville. Mä en nyt ihan ajatellut loppuun asti tätä. Mikä? Mä vaan... Ootko tosissaan? Sekö ei kuole? The duality of a man. Äskeinen peli oli parasta hupia ikinä. Mä vittu kuolla. Nyt äijä laulaa joululauluja. Kato sitä. Perään vaan! Pelkurit. Kato siitä. Outplay! Finish. Mä oon kyllä vetänyt jotain piriä. Piri toimii! Mä en oo nukkunut. Se veti sen yhden monsterin tossa jälkeen. En oo vielä puolet vasta juonut sitä. Yksi gonstire mies. Puolet vasta juonut. Oh no, tää on niinku puoliväli. Niin. Häh? Long. Ei No vitsi, voi on vittu. Sä huoltasit se! Täällä tapahtuu hupseja juttuja. Come on, come on!
Noniin, pikkis. Oi se saille se Moilanen! Mitä vittua noin? Oi hyvä Moilanen! Pali. Arvotkaa mitä mä sain. Arvotkaa mitä mä Ei, sain. pikkis ei ollut Wesley Snipes. Me kärsitään. Mitä? Mitä? What? Kragas on laihduttanut, herra Meni. pieksut. Joo. Nice. Oh. No. Ja sieltä! Vittu. Vittu. Nyt kyllä kuolee joku. Vittu. No helvetti. Siis pelkää kukaan ei kuollut. Mitä muita sul sitten? Mikä täällä on vittu? What the hell? Toi oli siellä jo. Voit sä muuttua siksi nyt, jos mä hakkasin pois? Joo. Muutu siksi. Noniin. Oi! Se olikin Neeko! Hei. Miksi se on aina minä, joka kärsii? Mitä vittua? Get that motherfucker! Lauta. Saatana. Get that motherfucker! Jo kauan kotikontiainen pihalla, niin perkele. Noniii! Ampukaa sitä niskaan! Get that motherfucker! Että dude. Mä tykkään ne ympäkti heti, minkä takia mä mentiin sinne. Älä vie mun sinne... Mitä sä sanot? Tulee lisää. Damn! Tää on tää Blade Waltz mies. Seuraava. Valtsi. Next. Ei, auttakaa! Valtsi mies. Kiitos. Tätä olet jonossa! Mulla on niinku eri aikaa. tosi lyhyet cooldownit tässä. Älä pikkis hukkaa sitä, mä hukkaan. Missä tää pikkis on? Häh? Ai sä et oo täällä. Niin. Joo, älä huoli, mä en ehkä ylätä huukkaamaan itse asiassa. Oi niin aikaisin. Kattokaa. See me rolling. Vittu ois kiva sais Mä toin junaa. Infernal Conduit. Tulkaa kaikki mukaan. Gamba! Tit! Ei Mä kun olin se sen on kanssa salsaa. junaa. Mä haluun keskelle! Ei! Nyt Ai joku heitti laastit naamalla. Koko mun... Mulla on skillsna. Okei, Mr. Bunyan. Mikki alkoi värähtelee toiseen ulottuvuuteen. Ai joo, okei. Okay. En mä tiedä, sun headsetti alkaa vetelee viin. Cloud Daddies. Mitä vittua? Joku 2000 on eteen. Ei mitä, mun vangitettiin. Nehän vaan levii siellä. En mä pääse... No mä sain pentaa vittu sit. Oho, taikatemppu. Ja sitten pois. Kiitti assistit, bro. Fountain turretti kaataa, mut yllätys. Jännä. Ei haittaa. Niilläkin tittuut Katsokaa sorjassa Fountain turretin alla. Dash-hääjä. Malfi tee. Paitsi et se on unstoppable. Damn. No. Nice. Oh! No niin, hyvin Herra nykäs. Nickerson tehty Okay. Herra Hylje Täällä oli Bobo. kersantti. Herra Hylje. Herra Hylje kersantti. Tai vasta vaan Edes putosi maksaa toinen sitä kohdista. ensimmäisestä. Suoraan tulilinjalle.
Oi, herra hylje! Oh, herra hylje! Onko hauskaa? Give me one sec ja sitten Ashe istuu tuolla. Tää vittu, katsotaan. Maailman alkoi purkkaamaan. Piirrät kokomaan. I did. Osisiko Soraka? Joo, se on. Se käveli siihen! Kalle Wesley vaan kato Snipes! ohjasi sinne. Kalle on kuin se semmonen lammaskoira. Jep. Border Collie. Niin. Tänne näin, tänne näin. Mennään sinne. Mä loppuu mana. No, mikä sen tee ollut? Ei, hyvin se pärjää. Milloin mulla on vittu? En mä kyllä oikeesti. Mä kyllä tästä. Milloin mun combo breakki vittu tulee? Mä lähden vittuun täältä. Siinä on manaa herralla. Herra on jumala. Pullee poika. Vittu mä lähtin sinne päin. Haluatko sä osua sun passiivisi? Et näköjään. Kokeilla. Ei osunut. En tiedä huomastiko, mutta ei osunut. Ei osunut. Ei. Ei osunut. Ai! Tästä turri pois. Tätä vaan. Vihutkin päätti lähteä helvettiin tätä keilahallista. Mitä vittua? Se muuhun, kun mulla oli tuplavea käynnissä. En mä knokkuuppaannut sit sillä. Oi, näittekö tuon? Tänännössä. Älä juoksennössä! No mitä, tuliko mä tän takia? Mulla mukaan minkälainen. Minun maalani on aika lailla erilainen. Siitä heilutellen aletaan tieniin. Eikä haita vaikka onkin kovin pieni. Ai se vittu vaan toivansa toimi. Siitä villistä piistää, mutta täällä biitiin emunan. En ole mikään tavallinen, siitä se on rytmimuna. Rytmimoilla. Näin sinua pelkää. Joo, ei muuten vieläkään oo niitä Prismatic Anvile. Ai, sieltä löytyi. Prismatic Anvilit on myytti, niitä on olemassa. Report loop. Onko se vielä elossa se Prime? Ei tai olla. Mikä tää on? Se jäi siitä sun melistä. Näköjään. Ei, mikä toi oo? Ei se. Hei, kattokaa kuka spawnaa just. Vai Quadro. Caitlinille terveisi. No mikä nää minionit on? Jaa. Ai, siitä sai vielä pentaa. 35% healthia on aivan saatana. Hakee mun Hacksteelin kyllä kaupasta. Mä käyn hakee mun Hacksteelin kaupasta. Mitä mä näen? Kattokaa. Kattokaa mitä tuli. No mitä sieltä tuli? Oh my. Oh my god. Oh my god! Onko se on seuraava? Okei. Se... En mä saa niinku mitään tosta.
Timolla sä oot kyllä hävyttömän Oi hyvä herra mies. jumala. Tuo on kyllä saasta sitä paskaa. Ei. Se on Crashi. Se oli GG siinä vaiheessa. Jumala. Ihmettä. No niin, lankesaan se. Mä tykkään, että se fokussaa vieläkin mua se stressi. Moilla niin vetää pentaa täällä. Huhhuh. Mitään. Kättikö. Aika suuren rassit. Voi vittu. Ei kerennyt edes miettimään yhtä ajatusta tässä maailmassa ennen kuin sä tapoit sen. En mä nähnyt sitä. Niiltä. No niin, tervetuloa. Se vitun Masteri jäi tonne vitun perseeseen. Terve! Dipa-dipa-dipi-doudo. Kultakala. Nykäse! Jos poniturpa! Jihaa. Mä päässin! Fucking portaali. Nimitetään kaikki täällä. Ja nyitään sekin vielä. Ihan jokainen nyit. Yrittää humana. Voitatteko me tähän peliin? Me saatiin ehkä voittaa tää. What the fuck is this? Ollaan niitä spawnissa. Tää on meidän spawni nyt. Tää on meidän spawni nyt. Nimenomaan. Mulla loppuu manaa kohta. Nyt ei enää meidän spawni. Pentakill. Kattokaa tuolla on kolossa tommonen poro. Mitä nyt? Miksi se vittu oli noin kauan vittu tossa? Niin mäkin mietin, että Peter ihmeessä se oli Ei mä otin turretaan! Ville, kenet Mie sitä vittu oltanut. ultasit? Tajusin itekin, et en mä perkele tuota ultanut. Tuo on vittu toksisin ulta, mitä mä oon vähän aikaa kyllä näin. Hau. Plong. Se jää tornin alle. Michael behind got hit by a train. Tai joku alta tätä ylimeiksi. Oli tämmönen terve. Meillä on täällä oma tappelu, sit kato Kalle vaan käy puolessa välissä meidän BS ja sitten kohta niitten baseissa finissaamassa. Kuinka nopea sä oot? Pysähdy hetkis, mä voin klikkaa sua. 2363. Oh my lord. Mitä se movement speed on se paras statti vai? Oh my lord. Joo. Joo, mun antu. Munaantu. Nice. Munaus itsensä. Ne otti tosissaan tuo. No niin, outplay. Outplay. Naamanäppäimistöön! Naamanäppäimistöön! Kova yritys. Donation. Haluatteko nähdä, kun joku häviää tästä maailmasta? Ei kyllä hirveästi. Moilaa. Miten sä teet niin? 550 AD:ta. Haa? Hei. Se on tupla-V-skeilaa faki. Meillä katsoo. Ei. Perkele. Ei! Äkä sanoiko, että joku teistä otti bumperisen? Ei. Se hohtaa jollain, mutta se Mä en enää uskalla pikata sitä augmenttia tässä pelissä. Okei.
2 vihollisella on se. Samsa tulee postiluukusta läpi sillä se Tulee vittu. Samsa tulee. Jaha, herra Kauppinen, siellä näkyy valoa ja minä näen, että te kyllä pikkasitte tämän arppiin. Siellä näkyy vittu vampirismi. Jaha. En mä vittu Kyllä osua siellä. mihinkään, kun mä naurattaa. Guljatte. On kyllä ihan vittu iso. Tuo ei kyllä enää se hyttynen, tuo on vittu hyttynen. Niinku minkä ihmeen takia mun pitää full sendata koko ajan? Mä niinku ylivoimaisesti tankeen tässä tiimissä. Tää on kyllä full sendaa toi turrettu sut tällä hetkellä. Toi on muuten full sendaa kohta jonkun mielestä. Se olen minä. Et sä ollut väärässäkin. Executioners on todella hyvä Jussille. Niin, mutta se on vaan mä, että mä oon vetänyt vähän tätä väärää suuntaan sitä nyt. Vittu. No otetaan se ei nyt varmaan. Kun mä ajattelin, että mä vedän tästä tommosen pitkän matkan beluri. No sehän auttaa heti. Mitä siellä tapahtuu? No, executioners. Mä sanoin, että se on aivan, siis se on aivan hävytön tolle. Mitä? Nahus mulle. No nee. Niin. Taxorus Rex olisi kivaa. Sieltä välistä. Mitähän tää koitti tälle? Mahtaa vaiva. Unfortunate. Oh no. Bobek-kurva. I died. Mikä väistö näittekö? Oi vittu! It's better to crack your fingers than finger your crack. Miten niin? Moilla. What do you mean? Se tuli Tapsa kuuli ton ekaa kertaa ja miksi minä? Tuumasi Tapsa. Kuuluisia Tapsan viimeisiä sanoja. Mutta niinku tilauksessa. Niin. Ne pitää pre-orderata, että mitä haluaa. No mä ottaisin Pippeli! sen Pippeli. Pippeli. hardsteeli häskän. Pippeli, kiitos. Mä vittu väärään suuntaan porska! Hyvä muilla. Vansuttaa Tässä on mitään hyvää. Hyvä moi. Mun elämässä ei ole mitään hyvää. Nei. Joku kreikkalainen antiikin sotilas, se oli, että fucking Sparta hyökkää, niin käästän ton homoon tosta. Nussii, ei nussin nussii. Isänsä nussia. Emänsä ja... Se on päällä siinä. Pomppii, siinä on pieni pomppii siinä peilon päällä. Tää on niin vitun tyhmän näköistä. Mä en tiedä miten päin mä oon täällä. Helikopteri. Takaisin. Vittu mikä näköinen mä oon. Siinä sä oot, mä en edes näe sua. Kettikä kun mä kaljaa. Vittu tärisee. Mutta tärisee, saatana. Saatana kun pärisee niin perkelittävää kaljaa. Jep. Katso se juoksee pakoon. Katso se juoksee pakoon. Aatroks. Uutista. Onko se Aatroks vai hirvi? Hirvi. Hirvi. Spawnata.
Okei. Poikas tappaa sitä. Sä tentaan tosta, mitä hittoa? Kattokaa noita. Ja mä otan pohjaa! Kävi tuu sonata. Mikä tää vie? Sinne meni! Meidän rysä ei pikkusen juuksut. Ei yli eikä ympäri. Jästäkkejä. Kiitos. Maximum disrespect. Nysläs. 3 wii wuuvuuta ja 2 fully automated. Wii wuu wuu. Wii Ei kun ei se on wii wuu. Ei apelite se. No. Huvit, ne on muillekin. Se on kyllä aika halpa hupi. Paska se on. Niin. Oh hell no! No miten niin sun tää vittu käy ostaa niinku ruokaa ja sä oot tehty ihan paskaa. No kun ei sitä tarvitse silleen ostamata ostaa, kun sitä paskaa tulee niinku ilman. Eikä tule. Eikä tule nimenomaan. Mikä vitun paska entuusiat sinä nyt oot yhtäkkiä? No, ruokahan se paska vittu on. Mitä vittua? Anteeksi mitä? Mitä sinä nyt vittu selität? Mitä sinä nyt selität? Kuka menee ostaa ruokaa ajatuksella, että vitsi vois muuten paskaa, voi tehdä tästä muuten paskaa tästä ruoasta. Oh hell no! Se päivä kun minä käyn paskalla on se päivä kun minä kuolen tee vittu moilanen tai jotain. Ei vitussa. Ai ja se on tollanen. Ai. Missä se osuu? Oh no! Nyt on se tilanne, pojat. Tappakaa se. Hyvä. Näyttäkää niitä. Noin. Hyvä pikkis näyttö. Ei. Näytetään liikaa. Ei. Joo, ei kyllä tällaisen jälkeen ei pysty enää voittamaan. Kunhan vittuilin. Nyt loppuu se vittuilu. Mulle ei vittuilla. Älä ammu. Oo, nyt saa. Ai joo. Kataan sitä. Mä voin tehdä mitä, mä jäin junttaan. Ah, mun kuoro. Jee. On se oli oikeesti. Mä katsoin, se oli Neeko. Se matsa ei ois Neeko. Kiitos vaan kahvista, hei. Kato, ne ei taju, että... Kato, tää ei taju. Tulee Final City Transit nyt! Nyt! Siitä! No! Joo! Lähettekö kun se Suomen olympia voita? Mä palaan. Baby. Ajattu kyllä vähän liekeissä. Mä palaan, baby. Mulla ei oikein damagea enää. Random prismatic. Mitä vittua? Mitä nyt tekemään? Ei mitään! Et sä oikeesti! Onpa muuten aika seksikkään näköinen Reeveni tossa. Kuule. Aika oli se. Timokka. Ja se on suoraan mun eessä. Tästä ei kyllä ota mitään selvää, mitä tästä voi. Sä häviät. Pitäisikö sun intata lisää? Aha, sieltä tuli vielä... Kärpäne! Hirveen mähinä alkoi siinä. Long. Siis hetkinen, imaseeko se... Mikä toi on?
En tiedä. Mikä toi on? Mikä vittu siihen jäi, saati. Joku jää kärsimään siihen. Come on, nyt se vain... toikin kelpaa. Ai se tuli... Mitä? Sillä on dropkick. Marne Jokso. Miko Likkos. Älä vie niitä! Älä vie niitä! Minun kolikot. Nyt mä vaan vittu muu staffia näin. Kato. Oila, mitä sulla tapahtuu? Muu staffi. Pikkis kato. What? Mitä sulla tapahtuu? Kato mua. Vittu joku vaakiti tulee sieltä. No nyt se toimii. No niin. Niitäkö pitää farmata? Ottakaa se! Kolikoita. Ota kyllä ruokaa. Endokkaan nyt perkele!